sumikista pois. Joo, mä oon aamun kävelyllä menossa. Reipas 10 minuutin kävely, miten sä nyt voi kävellä sen tielle, ettei tapaa itseä, kun meillä on aika liukas tää tie. Happea ottamassa tässä aamuherätykseksi. Näistä mun aamurutiineista, vaikka ne vaikuttaa yllättävän pitkiltä nämä kaikki, joita se teen, niin ne on kumminkin olennaisia. Ne on niin osa nimenomaan rutiineja, näitä ei ajattele ennen kuin ne tekee. Ja nämä on semmoista, mitä mä teen joka päivä. Periaatteessa päivästä huolimatta oli viikkoarki tai mikä tässä viikonloppu. Näitä mä liikun toistan päivästä toiseen. Ja mun mielestä on tärkeä varsinkin näissä aamurutiineissa, mitä mä itse pidän tärkeä. Jos ottakaa joku vinkki näistä aamurutiineista on se, että välttäkää puhelimen käyttöä ensimmäisen tunnin aikana. Mulla menee semmonen tunti puolitoista sillä jälkeen, kun mä oon herännyt, niin mä en koske edes puhelimen. No vaan laturiin se ja sammuta herätyskello. Mutta muuten mä en koske siihen. Ja vaan sitäkin, että kun sen avaa, niin silloin se median myrsky alkaa. Ja silloin sun ajatukset menee niin jumiin. Ja varsinkin, kun mä teen tämän päiväkirjan kirjoitan, niin mä haluan tehdä tän ennen sitä, kun antaa vaikuttaa muiden ajatuksiin vähän niin kuin mun fiiliksi. Eli mä kirjoitan vähän niin kuin fiilistä tähän ajatuksia, tavoitteita sun muita, niin sen jälkeen mä sitten voin avata sen puhelimeen. Ja muutenkin pyrin tauottaa sitä puhelinta, ettei koko ajan käyttää sitä. Muistakaa syödä myös välillä vihreitä ja punaista. Nyt pannaan vähän näitä reenijuomia, että se on niinku tommonen mahtunut tähän pöydälle kaikki. Ja pistän tommosen mun pre-workoutti puuron tähän valmiiksi myös pikakarhoitoleita. Yleensä mä syön tän puuron, mutta nyt mä teen tän niinkö seikkeriin, koska joku lähtee tuohon matkalle ja aloittaa sitä juomonta. Sitten palakkari. Palsuun voisin laittaa ihan normimaltoa. Sitten pannaan palakkariin myös muita törsseleitä tästä kreatiinia. Vitarko pannaan tuohon treenijuomaan. En ookaan aikaisemmin testannut tätä. Ja täällähän on mittavalla. Tämmöstä Vitarkoa, mutta pannaan testiin. Näin, siinä vaan juomat valmiina. 3 seikkeriä. Ja tosiaan tähän kaurahiutale settiin ei tarvitse laittaa muuta kuin vesiperää ja heiluttaa. Niin. En tiedä meneekö muilla, mutta mulla menee sukkia hälyttömän paljon. Nyt tilasin 9 paria. Eikö siis? Tässä on 3 paria ja 2 tämmöistä pakettia, vähän erivärisiä sukkia. No toista oli erivärisiä, no voin mä näyttää minkä näköisiä. Tämmöisiä, tämän värisiä. Tuntuu, että ne kuuluu älyttömän nopea. Ja mä tykkään nimenomaan tommosista, jotka ei ole ihan polven alapuolella, mutta pikkusen yli polven, koska kaikkihan tietää, että se hämää pohkeisten koko ajan. Se on pienet pohkeet, niin se pikkusen tulee tohon niin pikkusen nousee ylemmäs, niin nilikkasukat tekee pienekästä pohkeet. Jos on haluaa vähän hämätä, kato niin. Niin, semmosia tämän mittaisia sukkia. Laittaa uudet sukat rokkaan. Miten ne on laitettu? Vissiin miljoona kertaa teipattu. Jaha, sitten ei muuta kuin kamat kassaa, lähdetäänpä reenaamaan. Tai ennen sitä oikeastaan mulla on yksi elämäni Nutella. On yksi elämäni jännittävimmistä hetkistä, tai yleensä aina, mä en ymmärrä miksi. Mä en kauheena ole ihminen, joka jännittää. Tätä asiaa mä jännitän aina. Eli kyseessä on auton katsastus.
varsinkin kun ajaa tommosella vähän vanhemmalla autolla, niin se on aina vähän änskä homma ainakin itsellä, että meneekö, tuleeko vuosi leimaa vai ei. Kyllä se pitäisi tulla, mutta mun takavalo on palannut siitä. Sen mä tiedän, että sen voisi vaihtaa ennen kuin sen vie katastukseen, koska se tulee huomautus muuten. Mä ostin sen valon, kävin yritillä vaihtaa sen, mutta ostin väärä. En tietenkään katsonut etukäteen, vaan luotin Motonetin tietoihin. Ja sitten kävin piltämästä hakkeen, ja no, ei se sopinut. Pitäkää hakkeen nyt uusi, käy vaihtaa kaupan parkkipaikalla ja se ajaa suoraan katastukseen sormetrissä ja toivoa, että menee leimalle. Mutta nyt kamat kassaan täältä monta seikkeriä taas. Mä käyn täytyy, että miksi mä täytin nää kotona tää seikkerit. Mä olin ihan sekaisin, kuvasin tää videota, niin mä täytin nää kotona nää seikkerit jostakin syystä jo. Nyt tuo laukku painaa muutenkin ihan 10 tonnia tää laukku. Ei nyt 10 tonnia, mutta on hyvin raskasta mun renkaakko. Mä oon hirveenä kammaa, kahdet kengät, polovilämppärit, kynärämmittimet sun muuta mukana. Mut sitten täällä on erikoislähetys. Firman logo näkyy, mutta tuolla on tuo kylppyyhe uimahoustu. Ajattelin ehkä käydä avaannossa tänään. Katsotaanpa kauan menneen tuolla reenissä. Jos ei mene kauan, niin voisin pulahtaa matkalla avaantoon, koska on avattu tuohon se avaanto nyt talvikaudelle. No nyt on marraskuun 20. päivä jotain. Eikö lokakuun jotain 20. Niin ei nyt ole vielä kauhean pakkas. Mutta lumi on maassa, niin voisi ehkä pulahtaa, jos ehti. En lupaa mitään, mutta katsotaan ehinkö. Se kans mikä pitää nyt saa mainita, niin tosiaan tännehän alkaa tota mulla uusi treenisykli, treenijakso, 4 viikon jaksoa tosiaan nyt tuossa Mika valmennuksessa itse ollut, niin laitettu noita treenejä, niin nyt alkaa uusi treenijakso. Eli käytännössä mulla on nyt ollut 4 viikkoa siellä nousujohtaisessa treeniä, ja nyt oli 4 päivää pitin taukoa ihan niinkö tarkoituksella treeneistä, että sai vähän oikeesti ihan kroppa niin palautua, hermosta palautua näistä reeneistä, kun pikkuhiljaa meni aika niin raskaaksi loppua kohden ne reenit. Mutta nyt on aika uusi jakso, 4 viikkoa. Todennäköisesti vähän taas kovempaa pikkuhiljaa noussaankoa. Ja tänään on vuorossa etukyykkyä muun muassa, jota en ole tehnyt niin hyvin pitkään aikaa. En muista milloin viimeksi tämän etukyykkyä, on pitkä aika, mutta saa nähdä miten kulkee. Toivottavasti kulkee hyvin ja parkkipaikalla täällä vaihtamaan. No niin, nyt varmaan hajosi nuokin vaihtamaan näitä. Tuohon noin menne. Näin. Nyt teki kannattaa vaihtaa molemmille puolille, mutta nyt tuli lumitursku tuossa ja ettei viitsi tulla paljalta. Katastukseenkin on kiire tuota. Mutta joo, ostin tämmösen tukivyön samalla. Mä oon tää pitkäaikaan persoonan jo. Aika edullinen Tokmanilta, 200 euroa, mitä tämä maksaa, 13 euroa. Kato, kun mulla on varsinkin tukkipunnerruksena tuntuu, että ei tää voimannostovyötä, ei ainakaan itse oikein saa käytettyä. Joku oli jostakin voimanfoorumilla sanonut, että Tokmanilta saa jotain halpahallissa halavalla tämmösiä hyviä, niin tää kokea tommosta, onko noista mihinkään. Että jos ei oo mihinkään, niin eipä ainakaan mennyt paljon rahaa hukkaan. Muistakaa myös, että kierrättäminen on hyvä juttu. Viestiimässä aika paljon tonne vielä ennen katastusta hyviä. Oli peräkontissa noita pahaveja, mitä se näkyykin, niin kananmunakennuja toistakymmentä siellä pitkälle 20 ja pahaveja ja muita sanomalehtiä, niin käy viemään tonne. Ja nyt katastukseen. Jännitys tiivistyy, miten käy. Mä huitasin mun puuron vielä naamaa ja sitten lähden kuuntelemaan tuomion. Ei ole tuttua katastusmiestä, ei ole ketään tuttu, en ole käynyt ketään katastusasemalla sitä esim. Puolesta. Menee leimalle, jos menee. Ai, jokainen, joka on saanut hydätyn, niin tietää, missä tuntuu sydän. Joo, ei mennyt läpi. Tuossa oli vähän noista päästöistä, vissiin putki ehkä vuotaa, niin sen takia saattaa olla täällä mitä anturi. En tiedä vielä, mutta pitää vähän katsella, että lähtekö se autokaupoille vai alkaako tätä laittaa kuntoon, mutta se oli kumminkin semmonen. Mä vähän ajattelin, mutta eipähän jäänyt ainakaan takavalosta kiinni, eikä jarrusta, mikä remppasin vastaan.
treeni treenailtu. Meillä ollaan vähän pimiä tällä pihalla jo, mutta käypä katsoa sitä, jos avaanto paikkaan pääsis. Ja olisiko siellä mahdollista käydä, niin jos käveisi pulahtaa. Nyt ei muuta kuin kotia kohti ja palakkari ja naamari. Ja lähdetään ajelemaan tällä autolla, jossa on vielä hetki katastusta tai ajoaikaa. Hyi saakeli, että on kylmä tuuli. Huhhuh. Ei tuolla valoja, piti jättää autossa tosiaan. Vähän pitkät päälle. Ja nyt näkyy tonne. Tuolla näkyy tuo avantopaikka, se näkyy jossakin tuolla. Tuolla näkyy portaat. Niin. Ei se auto. Kerran kun tänne sen tultu, niin ei muuta kuin... Oh damn. Nyt tippu kamera. Kato, tästä auton katolta tippu maahan. Tuohon jäiselle asfaltiin. Että ei kato, eikö käy saunassa, mutta kuuluuko sauna ja avanto samaan lausissa? Ei kai ne kuulu. Eikö se pian mennä aina ilmaa vaan sauna? Noniin, keli on semmonen nolla. Tuuli on semmonen myrsky. Että on kylmä tuuli. Ei makia vähän täältä ekaa kerralla. Ei oo mikään helpoin laittaa lenkkareita jalakaan tuohon lähtien, mutta olipas virkistävä. Aika raitista. Mutta se oli semmonen. Se varmaan en tiedä mitä asia tuo vesi on, mutta päätän olla käyttäjä. Missä perussa on mun kameran linssin suoja? Löytyis sorttien taskusta. Olin käynyt avainosan ne tuo taskussa siellä, niin hyvä, ettei puonut sinne avaantoon, mutta ainakin löytyi. Et se on varmaan putsuttukin. Tämä on todella tärkeää. Mä oon puhunut tästä paljon aikaisemminkin, eli meal preppaus. Mulla on tässä riisiä, 4 päivän riisit kattilassa valmiina. Mä oon löytänyt semmoisen reseptin tähän, että mä en tee muuta kuin vaan vettä ja riisiä perään ja anna olla, niin ei tarvitse valutella riisiä eikä mitään. No riisinkeitinkin varmaan toimis. Sitten mulla on jauhelihaa tuolla setissä valmiiksi. Mä punnittelen, mä tiedän paljon yksi annos painaa tosiaan tarkkaan, kun mä joskus punninnut sen jauhelihaattun kanssa valmiiksi. Niin semmonen, kun tuutte kotia, teillä ehkä vähän nälättää. Tää on tärkeä, koska silloin te voitte mennä kauppaan nälkäisenä, ostaa jotakin semmoista, mitä te ette haluaisi syödä. Tai niinku ette haluaisi päätyä teidän mahaan tai teidän niinku vyötärölle pahimmassa tapauksessa tai miten vaan. Niin teillä on valmiina tai ruoka kotona, niin teillä ei ole vähän niinku tekosyytä muuta kuin syödä tätä, mitä te olette niinku miettinyt etukäteen omaa ruokavalioon. Semmonen vinkki, eli meal preppaus. Pari kertaa viikossa teitte ruoat valmiiksi, niin pelittää. Ja loppuilta mulla varmaan menee tässä nettisivuja tekemässä. Mulla on päivittymässä omia nettisivuja tosiaan. Mä ilmoitan sitä, kun ne on päivitetty. Mulla on idea siinä se, että mä saan sen eri alustalle, eri palveluntarjoajille nettisivut. Ja mä oon miettinyt sitä valmennuskokonaisuutta kanssa, että mä saisin päivitettyä sen, koska porukka on kysellyt muuta ohjelmia, voinko tehdä treeniohjelmaa ja ruokaohjelmaa, ja oon tehnytkin muutamia. Mutta mä haluaisin tehdä myös semmoisen jatkuvamman valmennuksen tavallaan kuukausipohjalla, että se kehitys olisi pitempiaikaisempi, että semmoinen lyhyt saliohjelma tai ruokaohjelma, joo, kyllä se toimii hetken, mutta tavallaan, että se olisi semmoinen pitempiaikainen, että me saataisiin omat tavoitteet, oma kehitys pitemmän aikaa seurattuna, niin olisiko, että se olisi paljon parempi. Niin mulla olisi tulossa semmoinen idea, että olisi niinku 3 eri tasoa, se olisi niinku gold, silver ja bronssi, tavallaan niinku kulta, silver ja bronssi tasot. Ja aina mitä isompi taso on, niin sitä enemmän siis niinku valmennus sisältää, että se niinku enemmän materiaalia saat käyttöön jne. Mutta mä ilmoitan sitten, että tulee se konsepti, mutta jos tää kuulostaa sitä hyvältä, niin pistäkää vaikka peukkuja yleistelle videolle. Mutta yksi semmonen juttu tähän videon loppupuolelle vielä, että tämmönen kirja, tykkäätte lukia, niin tää on hyvä, tää on tämmönen kuin Viktor Franklin Man's Search for Meaning. Tällä varmaan on olemassa myös suomennettuja versioita, mutta tämä on yksi todella hyvä kirja, mitä itsekin aina silloin tällöin lueskellut eteenpäin. Niin tämä kertoo tosiaan keskitysleiristä olevasta henkilöstä, joka on siltä selvinnyt ja
siitä tarinoista ja vähän niin kuin psykologiasta ja muuta siihen liittyen, niin tosi mielenkiintoinen tavallaan. Itse otin tämän englanninkielisenä, en tiedä olisiko kannattanut, onko maattajat niin hyvä. No, kaikkia ei kaikista näin ymmärrä, mutta ainakin saa oppii samalla. Mutta jes, kiitoksia tämän My Day-videon katsomisesta. Pistä peukkua ylös, jos tykkäsit, jos haluat nähdä jatkossa samanlaisia videoita. Pistä kommentti, jos haluat jotakin erilaisia videoita, jotakin ideoita mulle, mitä mä voisin tehdä, mitä haluaisitte nähdä. Mä olin tosi kiitollinen niistä. Muista tilata kanavaa, jos on vielä tilannut, koska mä tykitän 3 kertaa viikkoa. Toivottavasti hyviä materiaaleja, toivottavasti sellaista videoita, mistä te tykkäätte. Jes, kiitos videon katsomista ja palataan ensi videolla. Moi!